Pääomakustannus on noussut viime vuosina aika roimastikin, mikä tietysti aiheuttaa harmaita hiuksia sitten sinne hankintaan. Ja sitten kun ei ole välttämättä kokemusta aikaisemmasta automaatiosta, niin totta kai tässä kokemus tuo varmuutta, eli pystytään osoittamaan toimialalla toimivia yrityksiä, jotka on hyötynyt ja millä tavalla he on hyötynyt automaation käyttöönotosta. Mutta sitten jos mietitään sitä konkreettista hankintaa, niin periaatteessa meillä on neljä vaihtoehtoa, miten tämmöinen automaatiojärjestelmä rahoitetaan. Ensimmäinen on tietenkin perus omarahoitteinen ratkaisu, missä yritys hankkii itse rahoituksen järjestelmälle. Toinen on se, että käytetään leasingyhtiöitä, jossa me voidaan käyttää myöskin meidän yhteistyökumppaneita hyödyksi, eli tämmöinen perinteinen leasing-ratkaisu. Mutta sitten on pari uuttakin versiota, miten järjestää automaatiota voidaan hankkia. Ja me ollaan lanseerattu tämmöinen robotiikkapalveluna ratkaisumalli, jossa pystytään sitten muuntamaan tämä investointi plus sitten tietysti juoksevat kustannukset vuosien varrella, niin pystytään muuntamaan täysin muuttuviksi kustannuksiksi. Eli asiakas ostaa meiltä pelkästään kapasiteettia kiinteällä kuukausihinnalla. Ja vaikka se kapasiteetti muuttuisi siinä vuosien aikana, niin se kuukausihinta sitten päivittyy sen mukaisesti, miten se kapasiteetti nousee. Sitten viimeinen uusin malli, mitä me ollaan lähdetty Suomessa tekemään ja ensimmäiset projektit on meneillään, on tällainen, missä meillä on yhteistyökumppani, joka rakentaa uuden kiinteistön tai esimerkiksi saneeraa vanhan kiinteistön asiakasta varten, hankkii sen automaation, minkä asiakas tarvitsee, ja kaikki tämä on yhden vuokrasopimuksen sateenvarjon alla. Eli asiakkaalle huomattavasti paljon taas helpompaa lähteä miettimään, varsinkin jos mietitään uusia kiinteistöjä, niin yhden kumppanin kautta hoituu rahoitus kaikille komponenteille, mitä varastossa tarvitaan.